morjesta kaikille. Tai täältä ja katsotte missä täällä ollaan. Nameja on joka paikassa. Me ollaan Urjalan makeistilla tekemässä ostoksia. Nyt tehdään ostoksia täällä. Ja täältä vähän. Ja olen tehnyt ostoksia. Korissa on, että en näytä vielä teille mitä tulee ostettua. Niin näette sitten vähän, että mitä mä ostan sitten täältä Urjalan makeistukulta. Saatte sitten hetken päästä saada nähdä, mitä täältä ostetaan täältä sitten. Mitä kaikkea mä täältä ostan sitten. Täällä on kaikenlaista. Kaikenlaista namia täällä on sitten, mitä tulee sitten katsottua, että mitä täältä ostaisi. Mä jään tänne ihmettelemään ja katselemaan, mitä täältä löytyy. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.